Mun nimi on Rissasen Pasi ja Sunset Sarokaalissa, niin me ollaan nyt reilu 4 vuotta sitä pyöritetty ja lähdetty rakentamaan oikeastaan niin kuin kaikki alusta lähtien, verkkokaupat, yritysmyynnit, kotisivut, kaikki tällaiset. Ja tuli vähän niin kuin perheeseen tämmöisenä niin kuin hetken mielijohteesta, vähän harraste mielessä viikonlopuksi ja illaksi töitä. Jarmo Nikunen ja tähän uuteen firmaan sitten toimitusjohtajaksi ja mukavasti tässä päästään liikkeelle. Kallio Jouko, enemmän tai vähemmän yritysmaailmassa ollut 16 vuotta ja tullut tähän Sunsettiin Jarmon avuksi ja vähän sparrailemaan hänen kanssaan ja kiesaamaan kaikessa asioissa, missä pystyn vaan Jarmoa auttamaan. Joo, ja taustalla hänellä on myöskin 3. rautainen ammattilainen, että Jarno on myöskin tässä menossa mukana. Homma on siinä hyvin nyt 4 vuotta tasaisesti kasvanut ja kuluttajamyynti ja yritysmyynti on lähtenyt hyvään nousuun, että on ollut kiva tehdä, mutta nyt tuli sitten aika viedä se sitten päätökseen ja keskittyä sitten toisiin tehtäviin. No joo, sitä jo tuossa 1,5 vuotta niin kuin pohdittiin, että jotain asialle pitäisi tehdä, koska niin kuin liiketoiminta kasvoi koko ajan ja siihen rupesi mennä enemmän aikaa. Ja sitten mulla on toinenkin yritys, missä on mukana ja sekin on aika kovassa kasvussa, niin tässä rupesi loppuun niin kuin oma aika kesken ja toki niin kuin Maxilla ja Sonjalla oli molemmilla vähän sama tilanne ja sitä pohdittiin pitkän aikaa, että mitä asialle tehdään ja sitten tehtiin tuossa loppuvuodesta 25 päätös, että laitetaan yritysmyyntiin. No kyllähän se brändi toi heti niin kuin sen näkymän, että tässä voisi olla jotain sellaista, mikä meitä kiinnostaa. Brändi teki heti sen vaikutuksen. Tosi vahva kuluttaja-asiakkaissa. Sitten kun käytiin läpi tarkemmin tietoa, niin yllätti kuinka vahva oli myöskin kuin ravintolapuoli, mitä oltiin tehty siellä. Ja sillä saatiin tosi hyvin sitä tasaista kassavirtaa, mikä yrittäjälle on tosi tärkeää, että siellä rahaa on kassassa. Kyllä, ja tietysti varmaan sitten niin kuin numeraaliset faktat, että yhtiö oli kuitenkin enemmän tai vähemmän harrastustoimintapohjaisesti suoritettu, niin siitä huolimatta on pystytty kasvattamaan kuitenkin niin kuin taloudellinen vakanssi sinne taustalle, että se on ollut niin kuin toimiva kuitenkin tälläkin muodossa. Ja se on mun mielestä yrityksen ehdottomasti tärkein kulmakivi ja se on toimiva. Ja juuri näin, ja kun tehtiin sitä stadia, niin se oli niin kuin mielenkiintoista nähdä, että minkä näköisiä ennusteita annetaan niin kuin kovapuu hiilelle, hiilen käytölle, trendit vie sitä eteenpäin, niin se kiinnosti tietysti meitä niin kuin yrittäjinä, että tästä voisi saada oikeasti sellaista bisnestä, mikä on niin kuin kasvavaa, kannattavaa, kasvavaa bisnestä, niin se erityisesti niin kiinnosti. No, tärkein tavoite oikeastaan yrityskaupassa oli se, että se tehdään niin kuin joku muu hoitaa tarjouskyselyt ja muut, eli ei tarvitse itse käyttää siihen hirveästi aikaa, vaan että joku muu hoitaa sen myynnin. Joulukuussa pyydettiin tarjousasiasta, saatiin se ja itse asiassa ennen joulua allekirjoitettiin sopimus, että se oli aika selkeä kokonaisuus, millä lähdettiin eteenpäin ja sitten oltiin saatu suosituksia kyseisestä yrityksestä muuta kautta, niin päätettiin valita heidät. Ensivaikutelma oli se, että siellä on ihan ammattitaitoista porukkaa ja tietää mistä puhuu ja ymmärsi aika nopeasti tämän meidänkin liiketoiminnan sekä siihen mahdolliset tämmöiset niin kuin potentiaalit, kasvumahdollisuudet ja muut, että miten sitä voi kasvattaa. Ehkä eniten siinä, että hän ei tarvinnut itse käyttää aikaa, vaan että pojat teki valmiiksi asioita ja hoiti jo puriskeli valmiiksi, kävi keskusteluita eri ostajien kanssa ja muuta, että aika oli ehkä se merkittävin tekijä tässä, että sitä säästyy varmasti huomattavasti, kun olisi itse lähtenyt tätä tekemään. GoExit hoiti oikeastaan niin kuin kaiken. Se piti meitä ajan tasalla viikoittain, ketä kontaktoitu, ketä ei, kysyvät etukäteen aina luvat, että saako antaa lisätietoa ja muuta. Et mekään ei haluttu, markkina on kumminkin aika pieni tossa, niin me ei haluttu, että kaikki käy tonkimassa ne luvut, vaan että siellä on tosiaan niin kuin potentiaalinen ostaja sitten taustalla, joka niitä lähtee tutkimaan. Me päästiin niin kuin siihen tulokseen, mitä alun perin oltiin haettukin, että ollaan ihan tyytyväisiä.
Itse asiassa joo, vähän tietyllä tavalla haikealta, mutta sitten kun tässä on nyt kumminkin muutaman kuukauden heidän kanssa jutellut, niin kun meidän yksi tahtotila oli se, että me haluttiin tähän oikeasti joku yrittäjä, joka lähtee viemään tätä Sunsettia eteenpäin ja ottaa siitä kasvusta niin kuin kaiken irti, koska mahdollisuudet kasvattaa yritystä merkittävästi niin on todella hyvät. Itse asiassa vähän haikealta, mutta sitten taas toisaalta ihan hyvä fiilis, koska hyvä kuva jäi ostajista, ketkä lähtee kapulaa viemään nyt eteenpäin. No joo, kyllä mä voin suositella, että mun mielestä ammattitaitoinen porukka hoituu hyvin ja prosessissa ei ole mitään semmoista, mistä pitäisi moittia tai mitä tekisin toisin, niin kyllä pystyn suosittelemaan. Joo, mielellään kyllä suosittelen GoExitia. Ja se, mikä siitä tuli erityisesti hyvää, niin puhuttiin niin kuin asiakkaan kieltä, arkikielellä. Kaikki juridisetkin erilaiset vaikeat terminologiat osattiin niin kuin puhua niin kuin arkikielellä, jolla on niin helposti ymmärrettäviä. No varmaan just tämmöisille, jotka miettii omaa yritystään, että mitä sille tekee, että olisiko aika siirtyä vapaalle ja pitkän linjan yrittäjille tai tämmöisille, niin kannattaa ilman muuta katsoa, että mitä tuloksia sieltä sitä kautta voisi saada. No minä sanoisin, että varmasti PK-sektoriyrityksille ehdottomasti, että isommat pörssiyhtiöt kannattaa mennä sinne juridisen lakitekstin taakse, mutta PK-sektoriyrityksille niin ehdottomasti. Juuri näin, ja nyt kannustankin rohkeasti niitä, jotka on yrityksiä ostamassa lähtee liikkeelle. Suomessa on tosi paljon hyviä yrityksiä, jotka etsii niitä oikeita uusia omistajia. Ja siinä niin kuin GoExit pystyy varmasti jeesaamaan. Helppous. Joo, yksi lause on vähän vaikea ehkä tiivistää näin nopeasti. Mikäköhän se voisi olla? Mikä voisi kuvata sitä koko? One hour later. No joo, Jouko sanoi aika hyvin kyllä se, että se lähtee siitä, että se on niin kuin asiakaslähtöinen, aina auttava, apuna arjessa.